taas. Nyt jatketaankin sitten jakson 5 lanseerauksella. Ja mä päästänkin tässä kohtaa nyt sitten meidän tuotevastaavan, eli Susanna Salon ääneen, ja hän kertoo teille nyt näistä Optimasin Bluetooth-tuotteista sitten tässä nopsasti nyt tähän sen kaikkein tärkeimmän. Ja mutta se on hyvä, koska nyt kun mä laitan tämän teille videolla, niin te voitte aina sen videonkin stopata ja vähän katsoa niitä tekstejä tarkemmin siinä, koska siinä on ihan lanseerauksen sivut näkyvillä, niin voitte vähän lueskella ja sitä kautta sisäistää tarkemmin ne tuotteet, että mitä ne nyt sitten pitää sisällään ja minkälaisia. Niin aika kivoja uudistuksia tulee nyt Optimaalsiin, että mennään katselemaan, mitä tuolla Susannalla on nyt meille kerrottavana, ja samalla hän myöskin nostaa tässä sitten esille vähän näitä jakson 5 parhaimpia tarjouksiakin, että kuullaan sitten nekin samalla. Näin, mä liitän täältä tämän videon tänne. Jäsenten tilauksia ei lasketa mukaan. Joo. Ei tietenkään, koska... Ei, jos ne on niin erikseen. Ei. Joo. Voisiko siitä, Kaino pyyntö, voisiko siitä olla vielä maininta siinä esityksessä? Aina ennen se oli siellä. No, totta kai, mä voin laittaa siihen ehdottomasti. Kiva. Kiitos. Siihen, niin kiva. Jaahas, varastin kaverin koneen. Ole hyvä. Sujuvasti siirrytään tästä eteenpäin. Eli esittää 5 esitellä lanseeraukseen. Siellä on kovimpana ja tärkeimpänä juttuna tietenkin uudet Optimas-tuotteet, Optimassit. Ja se on tietenkin ehkä kaikkein eniten kiinnostavin asia, että miten nämä on muuttunut ja mikä muuttuu. Ja mä koitan nyt tässä oikein avata sitä kaikkein parhaiten, mutta käydään ensin sen kautta, että mitä uusia tuotteita, että mitä tuotteita nyt tulee. Tässä tulee itse asiassa 3 aaltoa. Tämä ensimmäinen vaihe tulee perushydra-tuotteiden uudistukset. Kesällä tulee uudet even outit ja sitten syksyllä tulee muiden tuotteiden uudistukset, mutta lähdetään nyt näistä hydran uudistuksista. Siellä tosiaan vaahtoava puhdistus tai sitten pehmeä puhdistus. Toinen on geelimäinen puhdistus, sopii parhaimmin rasvattuvalle ja sekaiholle, ja sitten taas tuollainen pehmeä soft-puhdistus nimensäkin kertoo, että se on voidemainen, eli se sopii hyvin kuivalle iholle. Mä lisäsin tähän nuo pH-arvot, koska niitä kysytään joka kerta, kun meille tulee uusi tuote puhdistustuote valikoimiin. Niin tuossa. Eli jos mä nyt avaan tämän pH kautta tätä vähäsen, niin rasvasella iholla on neutraalista yleensä emäksiseen pH. Ja silloin halutaan, että puhdistustuotteen pH-arvo on mahdollisimman alhainen, jotta sieltä emäksisestä saadaan vietyä sinne niin kuin neutraalin alapuolelle ja jopa sinne, niin kuin, koska silloin kun pH-arvo on tuolla, niin kuin sanotaanko 5–6 suurin piirtein, niin silloin se on niin kuin iholle optimaalisin. Ja sitten taas kuivalla iholla on päinvastainen tilanne. Kuivalla iholla tuppaa vähän liiankin haapaan se iho. Eli silloin halutaan nostaa pikkasen pH:ta, jotta saadaan iho taas siihen optimaaliseen tilaan. Sen takia näissä on eri pH-arvot, jos sitä joku miettii, että miksi. Ihan niin kuin ihon fysiologiasta johtuen. Ja tarjouksena on puhdistus 6,90, voi ostaa kumpa tahansa. Niin sillä tapauksessa ostaa 2 muuta uutta Optimas-tuotetta. Sitten sivut 8, niin 2 uutta voidetta, eli Hydra Radiance Light ja Rich, eli niin kuin ennenkin on ollut tämä täyteläinen ja kevyt voide, mutta nyt niitä on vain 1 voide. Ja valitettavasti ei ole hajusteetonta versiota. Aikaisemminhan Rich-voiteet oli hajusteettomia, nyt ne ei ole. Mutta nämähän on kovin nopeasti tuoksu haihtuu. Nämähän on todella mietotuoksuisia, että jos on niin tällainen, että ei oikein kestä tuoksuja, on hajusta yliherkkyyttä, niin se täytyy sitten vaan kokeilla, että mitä se oma iho tykkää. Se on niin kovin subjektiivista, että joku niin ei tykkää ja joku tykkää. Että se on vaan kokeilee vaikka käsivarteen ja sitä kautta niin tuoksuttelee, että miten menee. Mutta joo,
kaksi tuotetta, sama tuote käy sekä päivä- että yövoiteeksi. Ja siitäkin kohta enemmän, miksi näin. Sitten vanha tuttu Multiprotector, tähän oli Dayshield nimellä aikaisemmin, niin on suojakerto oli 50, ja tämä on sitten se kaikkein korkein suojakerroin Optimas-tuotteissa, ja tämä on tarkoitettu päiväsuojaksi. Hyvin rasvaton, hyvin kevyt. Silmänympärysvoide muuttuu siitä purkista nyt tällaiseksi tuubiin, ja tämä on samalla sekä huulten että silmänympärysvoide. Kokonaan uusi tuote, mitä aikaisemmin ei ole valikoimissa ollutkaan, on tällainen Beyond kosteusvoide. Susanna, anteeksi. Joo. Saanko kysyä tuosta? Eli tuo silmän kautta huulten ympärysvoide, niin onko se nyt kuitenkin ihan sama kuin se oli siinä purkissakin? Ei, sillain niin kuin pääsääntöisesti. Mikään näistä ei ole sama. Kaikissa on ihan täysin uudet aktiiviaineet. Okei. No niin se vaan pitää kokeilla. Tämä pitää kaikki kokeilla. Joo. Mutta toki niissä on yritetty säilyttää se asiakkaalle tuttu tuntuma. Se on yritetty kaikissa toki säilyttää. Mutta tosiaan ihan täysin uusi tuote. Tämä on aika hauska hupituote suorastaan. Nimittäin tämä tekee 10 ominaisuutta yhdessä tuotteessa. Sopii hirveän hyvin tähän, kun puhutaan tosiaan ihominimalismista. Eli te tiedätte, että yhdellä tuotteella ei ratkaista kaikkia iho-ongelmia, mutta sanotaanko, että jos on ihminen, joka haluaa vain yhden tuotteen Optimasista, niin tämä voisi olla ehkä se paras vaihtoehto kaikista niistä. Koska tässä on monta juttua yhdessä. Ja hauskin tässä on oikeastaan tuo Ectoini, mikä on ennustettu, että se on vuoden 2025 niin kuin se superuusi kosmetiikan ihmeaine. Niin kuin joka vuosi tuntuu tulevan. Hyaluronihappo ja retinoli on pitänyt pintansa jo monta vuotta, mutta Ectoinista todellakin epäillään, että niasiiniamidi oli viime vuonna ehkä sellainen huippuhomma, niin nyt olisi Ectoini vuorossa. Ectoini on siitä mahtava ainesosa. Se kosteuttaa yhtä hyvin kuin hyaluronihappo, eli se pystyy imeen itsensä todella paljon kosteutta. Mutta sen lisäksi tämä myöskin Ectoini pystyy niinku suojaamaan sitä ihon suojamuuria, vahvistaa sitä ja samalla tietenkin häivyttää noita ikääntymisen merkkejä. Mutta se, mikä Optimasissa on niinku se ydinajatus, on niinku kosteus, niin kuin ennenkin. Hydrahan oli puhdasta kosteutta, runsaasti kosteutta, ja nyt otetaan tämän 3 kaveriksi niin kuin pari muutakin. Ihon mikrobiomi on tärkeä, ihon suojamuuri on tärkeä. Kun ihon mikrobiomi, eli ne hyvät bakteerit, virukset, mikrobit, mitkä meidän ihon pinnalla on, kun me vahvistetaan niitä, sitä ihon omaa niin kuin hyvää bakteerikantaa ihon pinnalla, niin silloin iho myöskin voi hyvin. Ja kun ihon suojamuuri on kunnossa, iho säilyttää kosteuden, ihon mikrobiomi toimii kunnolla ja myöskin silloin se ihon läpäisyeste on ehjä. Että nämä kaikki vähän niin kuin liittyy toisiinsa. Ja Optimasissa, niin kuin, jos niin kuin lähtee miettimään, että kenelle on Optimas, se on sellaiselle, joka haluaa helpon perustuotteen, joka on lähinnä kosteuttava. Että tässä ei nyt kikkailla sit kiinteyttävien tuotteiden kanssa eikä ryppyjä häivyttävien tuotteiden kanssa. Ne on sitten Novates Plus maailmaa. Että Optimasissa on enemmänkin vanha ihotyyppiajattelu, että onko mulla rasvainen iho, kuiva iho vai miten. Tosiaan suojamuuri on se ihon kosteutta säätelevä, niin kuin se kaikkein niin kuin uloin ja tärkein kerros meidän iholla. Kun se on kunnossa, niin silloin iho yleensä niin kuin keskimääräisesti on kunnossa. Ja ihon mikrobiomi taas säätelee sitä, että miten meidän iho voi, kuinka se toimii. Ja on tämmöinen uusi kuin paraprobiotti, niin sitä on lisätty nyt voiteisiin, koska tämä paraprobiotti, se toimii kuin probiootti, vähän samalla tyylillä. Eli se on niin kuin tällainen ihoa ruokkiva, hyviä bakteereita ruokkiva, mutta esimerkiksi probiootti on elävä, niin paraprobiootti on niin kuin, se ei ole elävää. Siis jotenkin tämä koko probiootti-prebioottimaailma on niin uusi ja mahtava. Sieltä löytyy koko ajan, on postbiootteja jo käytetty kauan aikaa, mutta nämä paraprobiootit on nyt ihan uutta. Mutta niitä pystytään käyttämään enemmän, koska ne on niin kuin tavallaan, ne ei ole eläviä organismeja. Silloin ei myöskään tarvitse niin kuin ehkä välittää siitä, että säilyykö ne kuinka kauan niin kuin elävinä siinä ihon pinnassa, koska ne on jo niin kuin, ne on kuitenkin samalla tavalla niin kuin ihon ruokkivia.
makeita juttuja. Ja sitten tosiaan, mikä niin kuin voisi tämän laittaa koko Optimized Hydran yhteen, niin vahvistetaan ihon suojamuuria, vahvistetaan ihon mikrobiomia ja säilytetään ihon kosteus. Mutta mennään tähän ihon minimalismiin, mitä se on. Se on yksinkertaisesti niin kuin 1, 2, 3 puhdista, kosteuta, suojaa. Ja rutiini on tällainen, eli on puhdistus, on yksi voide ja sitten päivällä siihen lisätään päälle suojakerroin, varsinkin Suomessa kesäaikaan. Suomessa tämänkin vaiheen voisi siis jättää pois. Ja yöllä niin kuin tietenkin ei ole tätä suojakerroinvoiteita. Et valitaan tähän sopiva puhdistus ja sitten light-voide tai sitten rich-voide. Et näin helppoa. Eli nämä on suunnattu, nyt ehkä ennen kaikkea nämä lähtee 18 vuodesta eteenpäin Optimizedin niin kuin Hydra Radiance-tuotteet, niin nämä on ehdottomasti sille nuorelle uudelle käyttäjäkunnalle. Et kun on vielä vähän hakusessa tämä ihonhoitorutiini, että oppisi nyt käyttää sen hyvän puhdistuksen ja hyvän kosteutuksen ja sitten mielellään vielä sen suojatuotteen sinne, että hyvin yksinkertaisen rutiinilla. Ja sitten kun tämä on hallinnassa, niin sitten Novage Plusan puolelle niin kun tekee oikeasti taikoja sille iholle. Ja jos haluaa mennä tosi yksinkertaisella maailmalla, niin kun sama tuote aamuisin ja iltaisin, niin sitten se on se Beyond, se ihmevoide, se monitoimituote. Että se on kaikkein yksinkertaisin. Minulla tuli jostain syystä miehet mieleen tästä viimeisestä versiosta. Että on yksinkertaisimmalla niin kuin ei rutiini enää voi tehdäkään. Tein tällaisen ohjeistuksen, kun tästä aina kysytään, että mitä mä nyt sit, niin kuin suosittelen, kun on vanhan tuotteen käyttäjä, että mikä on uusi, niin tässä on nyt oikeastaan nyt sellainen, että jos on käyttänyt niin tämä korvaa ja tämä korvaa. Ja no ehkä tuosta Hydra Radianceista mä voisin kuvitella, aika moni kysyy, että mitä eroa siinä on, kun siinä on vain yksi voide ja ennen oli 2 voidetta. Niin itse asiassa nämä uudet voiteet tuo light-voide siinä on enemmän kosteuttavia ainesosia kuin tuossa edellisessä versiossa. Ja sama juttu on tuossa rich-voiteessa, että nämä on entistäkin kosteuttavampia. Meillä riittää vain se yksi tuote nyt, koska nämä on niin kuin aktiiviaineeltaan niin paljon tehokkaampia. Mutta hei, tuliko mitään kysyttävää Optimizedista? Mä pidän tehokoulutuksen tosiaan Oriflame Optimize kiertueella. Näin helpolla siellä sit ei pääse tämän asian kanssa. Sitten dykataan syvää kaikkiin näihin tuotteisiin enemmänkin. Mutta tuliko jotain mieleen? Olette ehtineet käyttää, onko kokemuksia, ihmeteltävää, mietittävää? Olettehan te saanut nämä jo? Olettehan? Ei ole tullut vielä. Okei, no sitten teillä ei kauheasti vielä ehdi kysyttävää olla, mutta tosiaan paneudutaan näihin sitten muutaman viikon kuluttua vielä tarkemmin. Sitten mä pidän vielä semmoisen, kun Optimized kiertue on ohi, niin sen jälkeen mä pidän sitten vielä Teams-koulutuksen niille, jotka ei kiertueella ole päässyt. Tai haluaa kerrata. Kertaus on opintoja näitti. Hei, sivulla 12. Kevät on täällä ainakin yritellyt Etelä-Suomessa vähän kilkutella ja aurinko on paistanut ja aurinkolasejakin voisi ruveta pikkuhiljaa etsiä kaappien kätköstä. Niin tässä nyt olisi esitteessä 5 unisex-mallit. Ja näissä on asiakasetu, eli kun ostaa 25 € jotain muuta, niin saa 10,90 lunastaa noin. Tuosta erittäin muodikkaat Verpei aurinkolasit. Sitten sivulla 15. Tämä on ihan perus anteeksi nyt. Wonderlass. Kato, ikoninen kuin on ikoninen. Perus Wonderlass, tämä on nyt tällainen Pram Queen ajatuksella, eli onhan meilläkin noita päättäjäisjuhlia tulossa, että sopiihan tämä ihan yhtä hyvin suomalaisenkin maailmaan. Eli aika kiva tollainen pakkaus. Mutta tosiaan tuttu tuote, mitään uutta tässä tuotteessa sinällään ei ole tapahtunut. Ikonista eteenpäin, niin Royal Velvetin yövoide, huippuhinta on 26,90 sivulta 21. Ja siellä on spahteli muuten kaupan päälle, jos ostaa yövoiteen. Muutama nosto Novage Plus tuotteista. Varsinkin nuo ampullit, toi on tosi halpa hinta, toi 39,90. Näitä aika harvoin myydään näin halvalla. Ampulleista, niin
nyt ajatellen jälleen kerran tosiaan, kevät tulee kohisten, ihanaa ja iho näyttää siltä, että se on jäänyt talveen, niin tässä on muutama tehotuote ihon kevätkuntoon saattamiseen, niin miten olisi esimerkiksi ampulikuuri, tähän kestää vain viikon. Eli 1 ampuli käytetään päivässä aamuin illoin puolikas ampulin sisällöstä ennen seerumia tää päällä ja sitten voiteet. Ja tämähän kiinteyttää, tämähän oikeasti näkyy tämän teho, kun tämän jaksaa ja viitsii viikon aikana tehdä. Sitten toinen tällainen hyvä kevättuote on ehdottomasti tuo kasvosuihke. Tämähän on niin kuin kasvoveden ja hoitonesteen eräänlainen yhdistelmätuote. Nämä jää vähän koukkuun, kun näitä rupeaa käyttämään. Nämä on todella koukuttavia tuotteita, koska iho tuntuu heti pehmeältä. Et kun on pessut kasvot ja sitten suihkuttaa tämän, niin ensinnäkään ei tule hetkeksikään sitä aikaa, että tuntuu, että iho olisi jotenkin niin kuin inhoittavan tunteen. Iho tuntuu heti pehmeältä. Se on jopa niin pehmeä, että ei tule mitään kiirettä laittaa siihen seerumia. Että se on niin kuin, menee ihan hyvin vähän aikaa sen kanssa. Plus sitten se, että kun seerumi levitetään hiukan kostutetulle iholle, jos on tämmöistä hoitonestettä, niin se seerumi imeytyy vähän paremmin, koska ihoa on ikään kuin huijattu sen kosteuden avulla päästään niin kuin sitä läpäisyestettä vähän niin kuin soukemmalle. Ja tässä on hurjan hienoja ainesosia. Täällä on tuommoista kuin laktobionihappoa ja alfa-glukaanin-olikosakkarideja. Toinen on prebiotti, joka jälleen kerran parantaa sitä meidän ihon kuntoa. Ja toinen on taas tällainen, se on, niin kuin kuuluu maitohappoihin, se on kevyesti ihoa kuoriva, myös maksaläiskiä häivyttävä, mikä ei yhtään huono juttu tähän aikaan vuodesta. Hei, ja muistakaa, että jos on yhtään pigmenttiläiskäongelmia, niin nyt kiireesti kannattaa kaivaa kyllä sellaiset tuotteet, Evenoutit ja Novates Plusat, mitä nyt käyttääkään, niin käyttöön. Ja tätähän kannattaa suihkutella ihan siis vaikka meikin päälle, koska tämä ensinnäkin vähän kiinnittää sitä meikkiä, plus se, että päivän aikana niin näyttää ihan uudelta ihmiseltä taas, kun on vähän suihkauttanut. Varsinkin siinä kohtaa, jos meikit alkaa niin kuin valua tänne pitkin juonteiden pohjia, niin pieni painallus se vähän painelee tasaiseksi, niin näyttää ihan uudelta meikki. Ja sitten nämä kannattaa myös nyt laittaa pikkuhiljaa sinne käyttöön, koska aurinko todellakin, ja jos on vähän maksaläiskiä, 50 suojakerroin, kun tämä on niin makea tuote, siis tähän kuuluu meidän 10 eniten myytyihin tuotteisiin Suomessa. Eikä mikään ihme. Tämä on vielä kauhean, siis tosi hyvä meikin alla. Se tekee hyvän näköisen meikin. Muihin juttuihin, sivulla 27, Jordani Goldin se aito alkuperäinen Woman Eau de Parfum 27,90. Mandariinin kukkien ja appelsiinin kukkien tuoksua. Ja sitten taas vastaavasti miehillähän on Jordani Man Eau de Parfum. Se taas on hiukkasen tuollainen ehkä niin kuin metsäinen tuoksu. Sivulta 89 probioottikapselit, niissä on hyvä tarjous, mä halusin nostaa ne ylös. Ja koska probiootti toimii hyvin tuon prebioottijauheen kanssa, eli tämän kuitujen kanssa, niin nämä kannattaa kyllä niin kuin käyttää yhdessä. Voin sanoa omasta kokemuksestani, että jos on vähän vatsaongelmia, niin näillä voi jopa saada apuakin niihin. Ja mulla on sellainen aika melko vaikea tapaus. Ja tosiaan 1 kapseli päivässä riittää aterian yhteydessä probioottia ja prebiottia, niin tätä voi ihan aamusella ihan ensimmäiseksi huitasta vesilasillisen kera. Taikka sitten sitä voi sekoittaa vaikkapa puuron joukkoon, että mikä on se oma, tai smoothie, jos tekee. Mutta tosiaan yhdessä hyvät, koska toinen lisää niiden hyvien bakteerien määrää suolistossa ja toinen taas ruokkii, kun saadaan niitä hyviä bakteereita sinne suolistoon, niin se sitten taas ruokkii niitä hyviä bakteereja, että niitä tulisi mahdollisimman paljon. Sivu 103, Velosofi ihonhoidon oikeastaan halusin nostaa sen takia, että muistetaan tämä pyhä asia, eli ihonhoito on sisältä ja ulkoapäin ihan yhtä tärkeää. Että hoidetaan ihoa ulkoapäin, saadaan iho toimimaan hyvin, mutta kaikki lähtee aina sieltä ihon niin kuin sisäpuolelta, meidän koko niin kuin iho, niin kuin elimistöstä ja miten me syödään. Ja jotenkin ehkä toi Hair and Nail Nutri Complex, niin tämä on usein sellainen tuote, mitä meiltä kysytään ehkä eniten
keväisin ja syksyisin. Ja varmaan johtuu niin kuin näiden vuoden aikojen vaihtelusta. Tuntuu siltä, että kynnet alkaa hajoa ja hiukset lähtee tai hiukset on hapsut tai jotain. Niin ei muuta kuin tuhtia käyttöön vaan, niin saa hiukset kuntoon. Sivulta 115 uusi kosmetiikkalaukku Novage-puolelle. Tämä on aika tämmöinen, voisiko sanoa, tilavan kokoinen laukku, 27,90, kun ostaa jonkin Novage Plusan muun tuotteen. Ja sitten sivu 116, tässäkin on hyvä hinta sen takia, nosto tästä öljykapselit. Hei, talven jälkeen saattaa olla vähän vaikea tilanne ihon kanssa. Saattaa olla todella kuiva, todella hilseilevä tai jopa sellainen, että on semmoisia kuivia kohtia ihossa, niin sen sijaan, että yrittää vaan taistella esimerkiksi vaikka vaihtamalla täyteläisempään voiteeseen tai jotain muuta, niin ihan suosiolla nyt vain öljykapselit käyttöön. Tämä on kuukauden kuuri, ja tuon kuukauden kuurin jälkeen yleensä niin saa kyllä tosi hyvin toimimaan sen, pehmittämään sen ihon pinnan. Et kun tässähän ei ole mitään muuta kuin kasviöljyä ja E-vitamiinia, niin tämä sopii yleensä melkein ihan kaikille ihoille. Et harvoin on kuullut, että joku sanoo, että ei käynyt. 2 uutta Feminelle-tuotetta valikoimiin. Nämä on ruusuvettä sisältävät tuotteet. Hirveä meteli, anteeksi. Oli pakko sulkea. Hieno video, mutta kova ääninen video. Tässä on nyt koko Feminelle tuoteperhe sitten. Eli kaikissa on sama asia, niissä on miedot pH-arvot. Ne kaikki sisältää maitohappoa ja prebiootteja. Ne kaikki on gynekologisesti ja dermatologisesti testattuja, saippuattomia ja kevyesti tuoksutettuja. Ja sitten vielä takasivun tarjouksena ihana tenderi. Siellä on nyt tämän hetken suosituin tuoksu, eli kaakaopoi myös mukana. Eli sellainen, tuli ihan hiki, olipas paljon asiaa. Mutta tärkeimpänä toki ehdottomasti toi uusi Optimals. Kiitos. Sanna-Liisi. Hei, joo, toi ensimmäiset mulla kun larastan kuvaston, niin tuli kysymystä 131 sivu, että viimeistä kertaa esitteessä noi FeetUp, nämä Advance-jalkatuotteet, niin uusiutuuko vai jääkö pois? Uusiutuu, hyvä kun otit. Ne tulee Seiskalla uudet. Ja ihan noin samat tuotteet, siis niin kun, tulee uusi naamio ja uusi seerumi ja uusi toi halkeamavoinen. Hyvä, kiitos. Sellainen oli sitten Susannan tuotekatsaus. Ja tosiaan lisää kuullaan sitten tuolla 12.4. Oriflame Optimals kiertueella Tornihotellissa, että toivottavasti olette sinne sankoin joukkoin ilmoittautuneet mukaan, että sieltä saadaan kyllä sitten tuotelahjoja ja paljon tietoutta näistä tuotteista ja mukavaa yhdessä olla pitkästä aikaa. Kiva. Mutta hei, ei tässä tämän kummempia. Oikein hyvää jaksoa 5 kaikille. Ja mä teen vielä yhden videon sitten niistä sydämistä, niin tulee siitäkin nyt sitten toivottavasti selkokielistä lisätietoa. Mutta tsemppiä nyt jaksoon 5. Meillä meni muuten jakso 4 meni aivan loistavasti, että tehtiin aika hieno tulos ja joo. Taidaanpas liittää siitä pienen yhteenvedon sitten siitä tuloksesta seuraavaan videoon. Hei hei!